maha kipeänä tuolla housussa. Teillä on joku yllätys vissiin. Nyt on painu pelleilee tosi hyvin kertaa. Sattuu aika paljon taas rehellisesti vip. Tähän on paha tilanne. Näitä kikkailee mitään introa. Nyt juostaan 100 kilsaa ja pienellä pelleilyllä. Ne tulee sitten videon aikana esille. Go. Ja tossa kohtahan mä olin vielä täysin tietämätön, että mihin mä oon oikeesti ryhtynyt. Varsinkin kun jäi tunti 50 minuuttiin edellisenä yönä ja 2 päivän tankkaukseen kuului 1 pizza ja 6 sushia. Eli ideana olisi juosta 100 kilsaa tai ainakin yrittää. Jokaiselle 10 kilsaselle on oma haasteensa. Muutama mä tiedän etukäteen ja muutamalla Basu ja Rolle sitten yllättää mut. Ja ne on autolla mukana koko ton matkan yhdessä Mikon kanssa ja tuo mulle vähän evästä ja antaa sitten seuraava haasteen aina seuraavalle 10 kilsaselle. Ekan 10 ideana oli ihan vaan katsoa reitti kuntoon, mutta kyllä me siihenkin pieni käänne saatiin aikaan. Ilman kuulokkeita. Joo. Toi jätkä on sekasin. Sä sanoit, että on ehkä vähän helpompi. On ehkä vähän helpompi, sanoi kaveri vai? Sillä ei oo hanskoja, sillä ei oo pipoa päässä, toi ei oo juoksemassa tätä. Ihan varmaan käydään tänään pizzaa samalla kuin toi muumi juoksee. Sä painat. On 1 kilsa menty. Vähän lämmittelyä tästä aivan vauhtiin. Tuntuu ihan hyvältä. Vähän jäisiä kohti, mikä optimaalisen kelin juosta, mutta tää suorittaa. Tultu melkein 4 ja pakko ottaa vielä kävelyaskeleja, kun mulla on siis niin laiton että jos juoksee, niin meinaa tulee ihan rehellisesti housuun, niin onneksi kohta pitäisi olla Basun mummo. Toivottavasti siellä pääsee niin pääsee jatkaa kunnolla. Hölkkäilee ja kävelee vähän sitä mukaan, kuinka pahasti meinaa tulla housuun. Morjesta. Ja miljoululla mulla on maha tänään ihan sekaisin. Ripuloin tässä just vartin, mutta toivottavasti ei pahene. Joo. Homma jatkuu. No mitä sä siinä vielä seisot? Joo. Millainen fiilis? Meinaan pyytää housua samaan aikaan, mutta se ei haittaa varsinaisesti mitään. Mä menen. Mieti mikä fiilis, kun sä selätät. Jos mä selätän tämän, mä voin juosta vaikka 700 kilsaa, kunhan toi imo hittaa välittömästi. Nyt on kybä menty, ripulilääkkeet alkaa pikkuhiljaa ehkä tehoa. Tarvii banaania ja osheen, niin homma jatkuu. Mut nyt toi eka 10 piti tosiaan olla vaan niinku, että mulla näkyy taas Sports Tracker reitin. On menty 10 ja sit mulla on vielä Oura kädessä, niin jos epäillään, että mennään autolla, niin tuolla näkyy, että paljon oikeesti on menty. Niin ja meinasin housuun jo 3 kilsan kohdalla, sit kävin Basun mummolla vähän jeesas minuutiksi. Sitten oli pakko soittaa, että nyt tulee housuun taas. Sitten nää tuli hakee, mut käytiin apteekissa hakemaan näitä ripulilääkkeitä. Kävin Basulla puoli tuntia. Sitten ajettiin siellä takaisin, missä lähdettiin autolla ja sit saatiin kokonainen kierros. Tosta varmaan vähän päälle puoli tuntia meni se pelleily ja tunti 10 juoksuun, mutta positiivinen homma on se, että kun mulla on usein, että mä lähden juoksemaan liian lujaa, niin nyt jos lähti vauhti kiihtyä, niin oli välittömästi housus. Niin joo, no mut nyt toka kilsa on kädet sidottu ja jostain syystä Panulta löytyy välittömästi käsiraudat lainaa, jokainen voi miettiä omalla ajallaan. Nyt silleen, että sulla on kädet selän takana. kädet selän takana. Tapahtuuko tässä nyt niinku pidätystilanne? Tässä tapahtuu pidätystilanne. Siinä olisi fiilistä kyllä juosta tälleen tuolla 10 kilsaa keskellä sunnuntait, mut mun on pakko katsoa vielä tokalle kierrokselle reittiin. Nyt ollaan tylsiä ja on tässä näin, mutta toivottavasti ei tuu se hätä. Onks nyt hyvä olla? Onks nyt sä oot ihan good boy? Näyttää ihan äärimmäisen keilalta, mutta kukaan ei soita poliiseja muun tossa. Taisi olla ehkä parempi pimeällä, mut joo, tän kattoo mitä tapahtuu. Tuokas mulle banaani ja oshea tohon Basun kohdalle. Ei. Sä voit käydä kans kaupassa. Niinhän mä voin ottaa. Joo, me käydään. Tunti 15 mennyt ekaan 10. Ollaan tultu hitaasti, mikä on ihan hyvä juttu. Ei tunnu vielä jaloista tai muutenkaan, että olisi juossut muuta kuin mahassa. Joo, jatketaan. Fiksun näköisesti. Köilo! Köilo! Rehellisesti. Jos tän näköinen kaveri painaa näin keskustassa, niin soittaisitteko poliisi? Lähestytään 15 kilsaa rajaa. Joo, positiivinen juttu on se, että nämä raudat ei juurikaan ehkä suoritukseen vaikuta. Muuta kuin, että tulee oudoksuvia katseita porukalta, kun kaveri painaa tää käsiraudat kädessä. Juokseminen tuntuu onneksi yhtä helpolta, mutta 15 kilsaa menty ja ekaa kertaa nyt tuntuu vähän jaloissa, että jotain tehty. Maha on vähän parempi, mutta ehkä pakko tällä kierroksella vielä
pysähtyä ja tarvii banaania ja osseita vielä vähästä. Mutta toivottavasti tää jatkuu parempaan suuntaan niin kuin on nyt mennyt. Mä olin niinku 100% varma, että mä lopetan. Istuin Pasulla ja matka oli mennyt 5,8 kilsaa. Niin kyllä mä olin niinku ihan varma, että kyllä tää loppu tähän, että 94 kilsaa ei olla menossa 2 tunnin yöunilla ja ripulilla, mutta nyt mä ehkä antaisin jo 1% mahdollisuuden, että päästään maaliin. Katsotaan. Nyt on kiva. Hätä, mutta mahan ei satuttais enää niin paljon. Vähän tulee outoja katseet tästä meiningistä. Tässä kun lämmittää vähän käsiä, niin saa vähän piiloutua. Oot ossi tai banaani? Voisin mä hörpy ottaa nyt tästä Pasuvoimaisin saada se banaani. Aikuinen mies voi laittaa suuhun tota pulloa. Ja please turpas kiinni siellä takapenkillä. Se totteli. Hyvä. Alppa halus banaanin. Eiks vihreä on niinku pahin? Joo, vihreä on pahin. Ei oo, ota tommonen silleen. Ei me oikeesti voida ottaa sitä. Totta kai me voidaan. No ei ole hyvin. No on varmaan viikon päästä hyvin. Banaani. Häh? Noin avaimet. Kiitos. Te lähdette syömään? Joo. Mihin te menette syömään? Me mennään Nobuun syömään. Voitteko avaa duunitorin niin välittömästi? No syökää hyvin. Olkaa paikalla sitten kun pitää vaihtaa kybää. Maistus varmaan Alppallekin tämmönen tällä hetkellä. Jos ole maistus. Onko tästä alle 2 viikkoa? Eilen partus. Eli kukaan ei blessannut sua vielä? Ei tarvii. Siis se on sääntö, että alle 2 viikkoa. No niin, nyt on käyty, toi lääke otettu, banaani syöty. Homma jatkuu. Mut nyt onneksi tuntuu, että toi lääke alkaa oikeasti vaikuttaa ja ei välttämättä tarvi enää pysähtyä. Toivotaan, että homma on niin. Kallulta näytetään raudat kädessä, mutta ei ole enää paljon seuraavaan haasteeseen. Mä oon jo täällä meidän checkpointilla. Rolleen on jo syömässä, niin ne on vähän myöhässä. Pakko pysyä vähän liikkeessä. Mitä sattuu lihaksiin ja tulee kylmä. Noi tauot ei oo tehnyt hyvää. Fiilikset. Pitää oikasta seuraavalla kierroksella. Vapautunut meikällä. Tää ei paina vaan 10 kiloa. Se, että tää painaisi 10 kiloa on suurin valhe. Toi painaa oikeesti paljon. Niin painaa. Vaikka tästä tulee rankin tähän mennessä, alkaa vähän tuntua polves. Ripuli on selätetty, musta tuntuu, että enää ei onneksi lennä melkein 22 kilsaa tultu jo puolimara täynnä. Tän kanssa nyt saa ehkä vähän oikasta, kun tavoite olisi 30 kilsaa, mutta katsotaan varmaan mennä saman lenkin. Homma jatkuu. Teillä on joku yllätys vissiin. Mä en huoli siitäkin. Ok, mä ostetaan Alpalle tällainen. Tää on tosi outoa mennä. Mä sanoin Rollelle, että mä voin nyt maksaa ton, mut Rolle maksaa ton kassalla, koska toi on vähän outoa, että 3 äijää käy ostaa yhden. Mut meillä on mun siskon synttärit, me vedän sille toi lahja. Mitä vittu? Tosiaan tää reitti on vähän tämmöstä semi-jäistä, onneksi on vähän hiekotettu, mutta pitää olla varovainen, ettei mene nilkat tai vastaavaa. Mä oon ehkä 500 metriä mennyt tän liivinkaan ja rehellisesti tää ei tunnu 10 kilolta. Voi johtua siitä, että on puolimara alla, mutta veikkaan, että nyt viimeistä alkaa ihan oikeesti painaa mussakin kuin mahassa. Voi olla aika helpottunut fiilis myös sen jälkeen, kun saatan pois. Katsotaan. Keila! Ei täs mitään, me vähän hengataan vähän kahvia. Tää on vähän rennommin. Tässä on 3 tuntia ja 25,5 kilsaa takana. Tää liivi on oikeesti kova juttu. Respekt kaikille, ketkä jaksaa tämmöisellä painaa. Jaloissa alkaa oikeesti tuntuu. En usko, että tarvii enää vessassa käydä. Alkaa näyttää mahatilanne onneksi ihan hyvältä. Vähän päälle 29 mennyt ja alkaa oikeesti painaa. Kiva hiikikin. Mä vedän tässä tämmöstä yhtä korttelia ympäri, että mä saan silleen täydellisesti. Kun tullaan tältä kierrokselta, niin olisi 30 kilsaa mennyt. Mä käyn vähän tylsäksi ilman kuulokkeita, mutta mennään kohta 700 metriä. Täydellinen. Tässä on 30. Nyt toi painu pelleilee tässä, onko se joku kerta? Käydä pelleilee jotain. Tuo alkaa niinku ihan rehellisesti painaa. Toi liivi oli niinku herra jumala. Seuraava kymppi olisi sitten farkut jalassa. Laiteko, että blessautu noilla farkuilla? Ei sulla oo mitään muita. Elikkä otappa ne housut pois. Ja siellä, otetaan nyt ihan ekana tää liivi pois. Ei kun toi, niin sä oot vissiin kuullut, toi liivi pysyy sulla koko loppu. Joo. Mä lähden kotiin välittömästi. Siis ei toi voi olla 10 kiloa. Sukat alkaa olla vähän kokenut tätä loskaa. Mulla on mukana vaihtosukat, mutta sanotaan, että sit kun maratonia menen, niin on ansainnut sukkien vaihdon. Lyödään farkut. Tää on ihan blessaus. No ei oo pahat farkut. Ton liivin jälkeen tää on palautuminen. Mikä sun kengän koko on? 4344. Pitäis meidän käydä Stockmanilla vähän soppaa. Siis tää näyttää tyhmemmät kuin niillä käsiraudoilla. Niin näyttää.
Farkut jalat. Ei mulla ole uudestaan matkalla. No, Joku on akuutisti päättänyt, että menee lenkille. joo. Mäkin. Nyt on menty tosiaan yli 30 ja muistaakseni eka kerta kun nyt ikinä elämässäni juoksen yli 30 kilsaa saman päivän aikana. Vajaa 70 jäljellä. Kuulostaa aika paljolta. 33,3 kilsaa on mennyt. 6,6 jäljellä. Eli sama vielä kerran ja sitten vielä toisen kerran. Sattuu aika paljon, tää asfaltti ei tee hyvää, mutta jatketaan. Farkuil hyvä. Ai jees. Haluatko sä vettä? Vesin. Ai. Kolmasosa meni just täyteen. Nopea tankkaus sit jatkuu. Tää on paha tilanne. Tässä ei voi niinku juosta tällä reitillä. Alkaa nivuset tuntua siltä, että pienikin liukastuminen, niin se on siinä. Miltä tuntuu? Tuntuu jo. Hei mut mieti, 2 kilsaa enää sä oot just maraton. Niin. Joo. Nyt seuraavaksi äijä pääsee työstää kyllä. Kestää joo. Mun jalka on niinku näillä. Joo, tuo vaan. Naa. Heität siihen päälle ne. Mä menen tonne mettään, mä juoksen maran täyteen mä en juokse 10 enää. Toi on helppo. Mä oon painanut kybä, ei mene enää. Menee kybä noilla, herätys. Todellakin menee. Heitäpä ne nyt tohon päälle. Ei mitään. Tästä mä bäkkään. En mä saa näitä päälle. Ai niin, tuossa vaan tuolla. Ei, mutta ei tää tapahtua. Tilanne on nyt se, että toi kaveri tosi jostain syystä alkaa mulla ihan loputtomasti päätä. Jalka goon. Aikuinen mies, muistakaa. Mä oon 100 varma, että mä en juosten satkuun pääse maaliin. Jos mä kinkkaan satkun, siinä menee monta tuntia. Mut ehkä se on mahdollista sille, että ei kävele tänä vuonna enää sen jälkeen. Mut mä ehdotin tolle kaverille, että nyt kun mulla on 40 alla, käytännössä 1 jalka käytössä, että se lähtee 1 nyt mukaan. Jos se voittaa mut sillä 10, niin mä vedän se mitä on jäljellä. Toi päälle mitä ne haki Tokmannilta. Vaikka kinkkaan sen, vaikka kunttaan sen 50 loppuun, jos toi... Siis oikeesti sä et tiedä kuinka paljon muutenkin se oikeesti meille lähtee. Mulla ei ole mitään mukana. Mun pitäis lähteä hakemaan himasta. Lenkkarit, housut, kaikki. Toi mä voin lähteä seuraavalle. Seuraavalle. Aikuinen mies meinaa juosta 100, mutta sitten ei juoksekaan. Jos sä nyt voitat mut 1 mä vedän sen 100 sit loppuun. Aikuinen mies osaa bäkkää. Miten sun yöunet? Yöunet oli tunti 50. Miksi? No en saanut unta. Miksi? Koska livetin perjantain 18 tuntia. Miten se perjantai liittyy lauantai? No koska mä valvoin silloin 5:30, menin nukkuu. Nukuin 2 päivällä eilen, eli lauantaina en saanut eilen unta, vaikka yritin. Olitko kotona yötä? En. Oletko lähelläkään kotoa yötä? En ollut. Mitäänkään merkit. Siis mä lupaan, Alppalla ois kuulokkeetkin mukana, jos se olisi ollut himassa yötä. Otappa nyt tälle 10 ne Ei kuulokkeet. se kuulokkeet ei auta, mulla ei niinku mitään muuta hätää kuin se, että toi broidi ei ota nyt mitään painoa. Tilanne on nyt se, että mä kinkkaan maran ja 98% todennäköisyydellä. Homma ei jatku sen jälkeen, ellei toi kaveri lähde ottaa munkaan kisaa, mutta kokeillaan. Ellei tää nyt parane, selitellä sen enemmän. Väärä suunta. Jos mä olisin hyvä äijä, niin mä en lähtis sen haastaa, koska miettikää nyt, jos ensinnäkin jos mä voitan sen, niin sit mä en anna sen lopettaa todellakaan. Mutta mä en haluaisi kuitenkaan, että se rikkoo itseänsä niinku ihan loppuun. Niin tavallaan mä oon hyvä äijä, jos mä lähden haastaa sitä ja voittamaan. 2 kilsaa jäljellä nyt Mara ja mä rehellisesti anelen, että Basu joko ei suostunut lähteä tai sit se ei kerkeä ennen kuin mulla 2 kilsaa maksimivauhti on tällä hetkellä tää. Oikea polvi ja toi koko taive ja takareisi ja pahaa damagea. Joku on rikki, tää hajuu mikä. Toivottavasti kerkeen maratoniin, koska se on ihan oikeesti kidutusta, mutta jos se tulee, niin sit mä pidän kyllä sanat, että sit kinkataan tai kontataan. Voikin koittaa saada toi maratoni ja sitten ei ole niin lapsellisia, että lopetetaan johonkin 40, mutta... Niin mä en lähde sen takia, koska jos mä voittaisin sut, niin mä en vois antaa sun lopettaa kesken, mutta mä en halua, että sä rikot itse sillä 100. Pidä Mutta ei, mutta myöskin
Sen takia, että jos sä oikeesti maratonia jalankaan voittaisit, mutta mä en kestäisi sitä. Lähet nyt. Sulla on 1,5 kilsaa aikaa, lähet nyt. Miksi sä haluut, että mä lähden? No, koska sä oot aukonut päätä Oh my god. puola maraton niinku täyden maratonin tässä niin. Mut mä tajutsin kuin nolo, jos mä onnistuisin jollain ihmeellä häviämään, kaadun tai jotain. Ja häviin sulle sen takia, että kun mä kaadun. No rehellisesti mä just kuvasin klippiä, missä mä anelin, että Basu ei lähde. Ei vittu. Et sinänsä mä otan tän, mutta 40,77. No niin, eli ihan turha käsi yhtään mitään. Kyllä mä lähtisin. Mä en halua satuttaa sua. Kun mä voittaisin sut, mä en vois antaa sun lopettaa sitä satasta, mutta mä en pysty katsoa, kun sä kärsit katossa satasta. Joo, okei, sä oot hyvä. Pikakilsa Maraan lähti nyt. Ja ilmeisesti vittaa lopettaa. Oisin ollut ihan niinku tunteella valmis lähteä Basun kanssa siihen pelleilyyn, minkä olisi varmaan hävinnyt, mutta järjellä on tosi iloinen, että ei lähtenyt. Ehkä säilytetään jalka vielä uusia koitoksia kohti ja jatkossa prepataan paremmin. Heittäkää vaikka vähän pientä heittiä kommentteihin, niin motivoi vetää sit oikeesti hyvältä työstä. Joskus vielä sen saat, kun meinaa tää jää kummittele. Joo. Mä kuvasin jo tossa vähän loppufiiliksi omalle, mutta tossa se on 42,2545 kaikki ne sekoiluineen ja vastaavineen, mutta joo, nyt sauna. Mä lähden saunaan ainakin. No ihan jonnekin pakko päästä. Mulla ei mitään jäljellä mun jaloista. Mä olin ennen tätä juossut mun mielestä puolimaratonin maksimissa. Siellä ei ole mitään pienintäkään järkeä. Pelleilyä. Tää on pelleilyä.